Perkele. Boombox. Joo, ostin. Missä se mun lapio on? Tässä. Se oli siinä boomboxin alla. Ai vittu. Okei, mä löysin täältä jonkun vitun miinan tai jotain. En mä tiedä, mä jouduin paeta sitä vitun mutamöniää, niin se mä menin sit niinku... Apua saatana, täällä on joku haulikkoherra. Joku lelumies. Tommonen kävelee tussarikouras. Apua saatana. Ai vittu, se ampuu mua. Vittu, se tappaa mut ihan just. Oh! Mikä vitu hurtta toi on? Me asutaan nyt sieltä, missä se hurtta oli. Etsitään toinen paikka. Ai toi on lukittu. Jos täältä vaikka löytyis ne Hei! paloportaat. Oh. Njoms! Moi moi Hilppis! AIDS! Mistä mä tulin? Saatana! Ei, hyi, tossa on mehiläispeltä. Ei niiden pitänyt hyökätä. Niin. Ei monilla... Se on haulikko. Lampun. Ei, mulla on lapio. Miksi se näytti äsken, että sä pidit sitä kuin haulikkoa, vittu? Lapio on ladattuna, vittu. Voisiko ne avaa sen? Cannot pull valve. Ja lapiokaan ei auttanut. Hei! Kuolit sä? Joo.
Mine entrance on täällä. Joo. Ja tuolla alhaalla on fire. Näköjään. Okei, sä oot hengis. Miten tässä nyt näin kävi? En mä tiedä. No mä menen tonne fire entrance. Oota. Joo. Ois vissiin pitänyt mennä tästä yli. Niin tai ei olisi pitänyt juosta. Sekin voi olla. Se oli heti. Mut se oli tommonen perusjutku. Hyi! Ei! Ikalle. Mä hyppäsin vahingossa alas. Ois pitänyt kokeilla bonkkaa sitä sillä lapiolla. Pääseekö tuosta hyppäämällä tuonne toiselle puolelle? Pääsee. Mikä ääni? Tää näkee taas. Mä laitoin, No niin. ei kun mä laitoin sen nyt kiinni sen. Ai ja. Tos. Varo! Hilppis käveli alas. Hilppis käveli tonne alas. Ja se kuoli. Kuulit? Pitäisi vissiin kattoo mihin astuu vittu. Niin varmaan. Luiskis läiskis. Tää vaan kiertää täältä, eli tästä pitää hypätäkö tuonne. Ei, sit tarvii hypätä. Tässä on portaat ylös. Eiku A. Hilppis vaan käveli vittu. Suoraan. Mulla ei oo ihan hirveänä näytöt. Shit. Onks täällä mitään? Hei, täällä menee portaat alas. Joo. Se on tommonen... Mene pois! Mene pois! Hyi! Siellä se kattoo. Et tuu. Vitun Enderman. Et tuu! Noms! Tota ei kai saa katsoa takas. Oho, Ebin. Katoin takas silti. Tuijotuskilpailu. No niinpä. Sieltä se iski vittu. Mä en tiedä, meneekö se hämähäkki täällä. Toi oli umpipoja! Mä vois sprinttaa! No. Ai. Mä tippuin. Tää saatana se. Vittu! Mä taas hyppäsin vahingossa alas. Paniikissi. Ei, mutta kun tuossa on toi vitun limokin. Ei. Laitetaan. Ai. Ei sillä ole valoa, niin ei se näe. Ei näyttää umpikuja. Hämis tulee luiskis läiskis. Apua. Ei, siellä on creeperi! Näet sä? Se tulee se selkä. Okei, se jäi tonne. Mikä siellä oli? Saatana. Se
Ah. Ja, fire exit. Ja. Onkohan se tulvassa? Vois käydä kattoo. On! Niinpä tietenkin. Kekkuli. No, tänne sit vissiin. Hei, ruuvi. Hei, mulla on kädet täynnä. Let's go! Tuolla oli umpikuja. Ai oli. Ainakaan mä en löytänyt sieltä mitään. Ah. No joo, vähän kyllä siltä näyttää. Oh! Ah! Ois hyvä mesta taas. Mitä? Scammed. Sieltä tulee se lima toisesta. No niin, tuolta tulee limaa. Niinku... Nyt mä ymmärrän Hilppis, miksi sä huusit.